Hätälä Oy valmistaa kalajalosteita suomalaisille vähittäiskauppaketjuille sekä horeca-sektorille. Vientiä meillä on Pohjoismaihin ja jonkin verran Eurooppaan. Meidän tuoteryhmiä on tuoreet kalat, tuorekalafileet, savukalat, eineskeittiön tuotteet ja pakasteet. Me jalostamme kaikki meidän tuotteet meidän omilla tehtailemme Oulussa ja Himangalla. Meidän tuotekehitystiimi tekee jatkuvasti uusia tuotteita ja testaa niitä lähialueen marketeissa ja kouluissa. Näistä me valitsemme parhaita tuotteita valtakunnalliseen myyntiin. Päätoimipiste meillä on Oulussa, jossa on myös päätuotannot sekä myyntikonttorit Seinäjoella ja Hämeenlinnassa. Isoisäni on perustanut yrityksen vuonna 1938. Olen ollut mukana yrityksessä koko ikäni, omistajana vuodesta 1975. Meidän liikevaihto vuonna 2008 oli noin 20 miljoonaa euroa ja vuonna 2014 maaliskuussa 71,3 miljoonaa ja kuluva tilikausi on noin 82 miljoonaa euroa. 2000-luvulla meidän henkilöstön määrä on kolminkertaistunut. Tällä hetkellä meillä on työntekijöitä 150 vakituista ja välillä jopa 300 sesonkeina. Yksi meidän tärkeitä vahvuuksia on tietenkin meidän läheisyys Pohjois-Atlantin suurista kalavesistä. Tänään perattu tavara on meillä tuotannossa seuraavana aamuna. Meidän kasvun salaisuutena on se, että pidämme hyvää huolta henkilökunnasta, tavaran toimittajista ja asiakkaista. Yrittäjyys on ollut aina meillä mukana koko perheessä. Pienenä poikana minä ja Risto olimme torilla touhuissa mukana ja päiväunetkin nukuttiin toripöytien alla omenalaatikoissa.